Forwardi koostuu muutamasta eri tuotteesta tai osasta, eli tallennusyksikkö on tämän näköinen ja tallennusyksikkö kiinnitetään käteen suorituksen aikana. Sitten on myöskin rannekello, mistä nähdään sitten reaaliaikainen tieto suorituksen aikana. Sykelähetin, eli sykepanta, joka laitetaan rinnan ympärille. Nämä on ne, mitä pidetään mukana liikkuessa. Sen lisäksi tässä 2V-sarjassa, missä on rannenäyttö, tulee mukana USB-dongle, jolla tieto siirretään sitten PC-ohjelmaan. Ja tietysti mukana tulee PC-ohjelma CD-levyllä. Täältä löytyy myöskin sitten ohjeet käyttämiseen sekä rannekkeeseen että tallentimeen. Ja laite toimii 3 ladattavilla akuilla, mikä tulee tässä mukana, eli laturi ja 4 akkua. Forwardin käyttöhän on äärimmäisen helppoa. Ensin laitetaan akut ja laturi lataukseen, ja kun ne on lataantuneet, siirretään akut tänne tallentimeen. Ja sen jälkeen mennään ulos, ja nappia painamalla noin 3 sekuntia menee tallennin päälle. Ja nyt tallennin tulisi laittaa johonkin avaralle, tasaiselle paikalle, niin että se ei olisi vielä kiinni omassa kädessä tässä vaiheessa. Silloin satelliitit löytyy nopeammin. Ja kun satelliitit löytyy, niin vilkkuminen tässä laitteessa loppuu, ja tulee piip-ääni, ja silloin laite on käyttövalmis. Eli sitten kun laite on löytänyt satelliitit ja valo palaa tässä, kiinnitetään se käteen ja kiristetään hihnatiukalle. Sen jälkeen lyhyt painallus keskeltä ja laite lähtee tallentamaan. Tämän jälkeen rannenäytöstä voidaan painaa rannenäyttö päälle ja se löytää tallentimen ja sen jälkeen me saadaan suorituksen aikana tiedot tästä tallentimesta tähän rannenäytölle. Tietysti ennen lähtöä laitetaan tämä sykepanta päälle paidan alle, niin kuin normaalistikin sykelähettimen käytetään. Sykelähettimistä tulee myös koko ajan syketieto kelloon suorituksen aikana. Forwardilla on 2 eri tuotemallistoa. On 2V-sarja, eli tämä rannenäytöllinen malli, ja sen lisäksi on B-sarja. Ja B-sarjassa ei tule ollenkaan näyttöä mukana, vaan siinä näyttönä toimii matkapuhelin. Ja B-sarjan lisäarvona voi olla se, että tämä toimii Bluetooth-yhteydellä, joten sitä voidaan käyttää myöskin navigointilaitteena, eli GPS Bluetooth-vastaanottimena.